Jussi Tapola, kaksi kotipeliä enää jäljellä, vähin käy ennen kuin loppuu. No näin se menee ja hieno juttu, näinhän siinä pikkuhiljaa käy ja hyvät on asetelmat ja kiva lähteä pelaamaan vielä runkosarjaa loppuun ja siitä sitten kohti playoffeja. Tässä toistaiseksi viimeisessä ottelussa, kotiottelussa asettuu vastaan Saipa, niin millainen joukkue Saipa ja voidaanko puhua NS-painejoukkueesta? No kyllä Saipa luistelee paljon ja paineistaa. Toki heillä on niin kuin hyvät rytmit siinä pelissä, että he puolustaa keskustaakin tiiviisti ja hyvin, että kyllä he monipuolinen ja laadukas joukkue on. Niin, meillä on monesti ollut todella tiukkoja ja ahtaitakin kamppailuita Saipaa vastaan, niin mitkä asiat tavallaan Saipa on tehnyt tai minkä takia ollaan oltu niin ahtaalla välillä niiden kanssa? No Saipalla on hyvä joukkue, he on tällä hetkellä sarjassa viidentenä ja kaikilla muillakin on ahdasta Saipan kanssa. Että jos ajatellaan viime keväänkin playoffeja Kärppiä vastaan, niin se oli todella kireä ja taisi mennä 7 peliin se peli, ottelusarja. Että Saipalla on hyviä pelaajia, heillä on hyvä pelitapa ja laadukas varsinkin fysiikkaharjoittelu, he luistelee erittäin hyvin. Nyt tosiaan kun on näin loppusuoralla tämä runkosarja ja tiedetään jo, että keväällä pelit jatkuu, niin mitenkä pelaajat ja joukkue pystyy tässä kohtaa pitämään vielä fokuksen runkosarjoittelussa, vaikka tavallaan asetelmat on selvät sitten kevättä kohti? No onhan se vaikea asia, että kyllä me sitten joukkueen kanssa ollaan puhuttu siitä, että koitetaan saada sitä omaa pakettia vaan ja itseluottamusta hyvää kuntoa, että saadaan niin kuin hyvä aktiivinen peli ja pelaaminen ja pieniä asioita vaan paremmaksi, mutta totta kai voi olla, että jossain kohtaa niin kuin myös henkinen tila, niin kuin vähän on jo ajatukset siellä keväässä ja ihan kaikilla pelaajilla ne ei saa ihan parastaa irti näihin peleihin. Mutta voidaanko tämmöisessä tilanteessa esimerkiksi näissä viimeisessä peleissä kokeilla vielä jotain uusia kompoja tai juttuja? No kyllä me vähän tuossa ollaan ketjuja muutettu just sen takia, että me nähdään vähän uusiassa. Me tiedetään kyllä noin vanhat koostumukset, että mitä niissä tapahtuu. Että kokeillaan vähän uusia ja saadaan niistä kokemuksia. Millaisia asioita pitää pystyä tuomaan jäälle, että Saipa kaatuu? No pitää vastata luistelu ja kamppailu olla siinä edellä. Siihen pystytään parhaimmillaan sitä olemaan ja sen jälkeen rupeaa pelaajat ja peli ratkaisee ja olla hyvä maalipaine ja kohti maalia mennä ja voittaa kamppailuja.